Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään alha video me kysytään Suomen kansalaiset, mitä ne muuttais Suomessa. Production. Alright, yeah. Ensimmäinen kysymys. Mitkä teidän nimet on? Kevin Paul. RDK. Isaac. DJ Durek. Cut the beat. Anni Salonen. Okei, hauska tutustua, Anni. Mun nimi on Alha. Hei, hauska tutustua. Mahtavaa. Mä oon kattonut tän. Tähän pitää vastata hauska tutustua. Mitä te muuttaisitte Suomessa? Mä muuttaisin ensinnäkin rikollisuuden. Okei, mitä sä muuttaisit siitä? Mä en fiilaa ollenkaan sitä, että jengillä on puukkoja nykyään. Kaikki puhuu siitä. Mä sheffasin ton. Come on, man. Tää oli trendi 200 vuotta sitten. Jengi pyöritään puukkoja ja kaikkea. Tää ei fresh enää. Se on oikeesti. Sulla hei, mä hiffaan toi. Mä oon oikein samaa mieltä. Joo, jättäkää väkivaltaisuus. Laittakaa ne puukot alas nyt heti. Hashtag knives down. Jep. Niin, hashtag. Talvi. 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 Veli, vaikka mulla on takki, mun korvat jäätyy, vaikka mulla on pipu. Katso, mulla on jopa pipu. Siellä on iso mulla... pää. Tiedätkö, ei mä... Ei! Nää pipot ei mä... Katso, näytä kamera. Mitkä teidän nimet on? Eemu. Atte. Nuutti. Eetu. Samppa. Roope. Kalle. Uhis. Tomi. Mennään, anna. Muis. Joo. Mitä te muuttaisitte Suomessa? Yksityisautolle verotusta. Jos asuu syrjemmässä, sit joutuu käydä töissä, niin mun mielestä se ei oo ok, että joudut maksaa siitä ihan helvetisti, että sä pääset töihin, koska siellä ei oo julkisliikennettä niinku millään tasolla. Paljon sä maksat mun veroa autosta? No mulla on 3 autoa, niin mulla on yksi AMG Mersu, siitä menee yli tonni vuoteen veroa. Sit on yksi diesel Mersu, siitä menee joku 600. Sit on yksi vähän vanhempi, siitä menee joku 500. Eli sä maksat joka vuosi yli 2 tonni autoveroa? Joo. Ei natsaa. Ei. Ainakin sen, että lumet kolattais muualtakin kuin pääkaupunkiseudulta. Koska siellä ei voi pyöräillä kouluun, eikä voi kävellä kouluun, kun on kauhea kasalunta. Sä oot pääkaupunkiseudun ulkopuolelta. En oo. Etelä? En oo. Mistä sä tiedät? Koska mä oon ennen asunut. Ah, okei. Okay. Joo. Millaista on asua pääkaupunkiseudun ulkopuolella? Kamalaa. Herää, lopeta! Meillä oli normi keskustelu meneillään. Miksi lähdit pois? Samuel, miksi sä oot niin vainoharhainen musta? Miten niin mä oon vainoharhainen? Mä oon kattonut sun videot saatana humalapäissä, niin saatana kotisohvalla monta useita kertaa. Ja mihin tuloksiin sä oot päätynyt? Et sä trollaat jengi ihan vitusti. Mut mä en troll... Legit mä puhun sulle nyt niinku ihan normaalisti. Joo mä tiedän, mut sä saatana teet editet himassa. Me tiedetään mikä sun tää. Pääministeri, se on eka, joka lähtis vaihtoon. Miksi sä lähtis vaihtoon? No. Onko se voisi pääministeri touhua, että mennä baariin? Sä oot saanut korona-allistumisen, menet baariin vastaavaan. Sitten sä vingut sen jälkeen, että en mä tiennyt. Onko se vähän liian raffi rangaistus ottaa pääministeri virasta pois sen perusteella, että kerran tapahtuu tolleen? Koska kuitenkin mieti, mitä kaikkea se on tehnyt tälle maalle. No periaatteessa ei ehkä niin paljon antaa silleen niinku hommaa, mitä nyt on. Pitäisikö sun olla Sanna Marinin tilalla? Ei todellakaan. Voisiks mä olla? Et. Miksi? Miksi? Sano yksi tyhmä syy, miksi sä voisit olla sieltä. Koska mä teen hyvin YouTube-videoja. Joo. Jos on hyvä YouTube-video, niin menestyksä pääministerinä? No menestyisinkö? Pelkillä hyvillä videoilla siellä ei menesty. Mitkä teidän nimet on? Mä oon Emil. Ajoona. Johannes. Minga. Kristiina. Mä oon Juho. Ajak. Miro. Aaro. Kim J. Nieminen, Jarkko Nieminen. Okei, Jarkko. Hauska tutustua, mun nimi alhaa. Samoin, hauska tutustua. Mitä ajaa? Kaikki hyvää. Kaikki hyvin. Mä oon Kim. Moro. Aha. Ei mitään. Mitä te muuttaisitte Suomessa? Aika hyvä. Oli erittäin hyvä. Aika hyvä. Kyllä. Sano. Aika hyvä. Sen tälleen. Aika hyvä. Aika vittu hyvä. Sä trollaat mua. Sä yrität saada mut semmosen niinku, tiiäks, semmonen rotaloukkuun. Miten niin? Sä oot vitun viisas. Sä oot meit viisaampi. Sä oot niinku oikeesti. Sä oot meil liian viisas. Kiitos paljon. Oikeesti. Kiitos. En mä itseasiassa tiedä mitä muuttaisin Suomessa. Meillä on kumminkin Suomessa aika niinku oikeesti hyvä olla niinku kun verrataan muualle. Mihin niin esimerkiksi? No sieltä tuli Puolaa. Mitä vika on Puolassa? Onks Puolassa? Niin Puolassa on kaikki hyvin. Joo. Mikä on semmonen maa mihin sä ehdottomasti et haluis muuttaa? Venäjälle. Pelkästään rynnäkkökiväärin kanssa. Se on opittu isältä. Venäjälle mennään pelkästään rynnäkkökiväärin kanssa. Silleen, että ihmiset niinku ei kattois, niinku ei kohtelis eri väriä erilaiseksi, tiiäks silleen. Joo. Tää on vittu diipi, mut silleen mä olin poliisiasemalla, eiks niin? Ei. Mun frendi oli tekemään suut passia, mä menin sen mukaan ja kaikkea tälleen. Silleen mulla ei ollut maskia mukaan, mä jätin autoa. Sitten mä vaan silleen, hei anteeksi, saisin mä uuden maskin ja kaikkea. Yhtikin se oli silleen tälleen, laitan se ovi kivitun n***. Deadass, mä ehdin läppää. No joke, ei midi läppää. Mä katsoin sitä, mä oon silleen, että toi sanoks toi mun äsken niinku äänsanaksi, jaksaa. Älä kohtele ihmisiä eri tavalla, vaikka ne on eri värisiä. Deadass, ihan oikeesti. Mä, deadass, I'm not even... Mitä kun tää deadass?
Ei, älä nyt, come on. Mitä? Alha, mä tiedän nää jutut, okei? Alha, aloittiin mä, please. Okay, se ei tiedä, mistä tarkoittaa, okei? Nenäs, mä tiedän. Kaikki vittu Suomeen vaan, kaikki on mennä perseelle vaan. Mä oon hyviä videoita vai? No näin se on. Elikkä ei sua sinne. Paka Aleksi. Paka Aleksi. Eks niin? Lava! Mitkä äijän nimet on? Shaggy, Niko, Chris, Dino. Hauska tutustua mun nimi Alha. Come on. Onks hyvä nimi? Erittäin hyvä nimi. Tykkäät sä Alha? Alha, se on se miten me nähdään kaikki asiat, mutta miten me nähdään sut, se on aurinkoveli. Mitä vittua? Mitä sä muuttaisit Suomessa? Tällä hetkellä varmaan lämpötila. Onks kylmä? Vähän on kylmä, tässä ollaan hetki oltu pian. Kestätkö hyvin kylmyyttä? Väliin se on vähän haasteena. Tällä hetkellä on vähän liian kylmä, mutta... Jos mä heitän sulle 10 euron volleyball base, pystytkö olemaan 2 minuuttia T-paidalla? Euro per minuutti. Mä heitän sulle 20 euroa, jos saat ilman paitaa. Ei natso. Mikä on mulle 2 syyt, miksi on fakka Alha? Niin, 2 syyt. Koska Alha ei sano mitään oikeita mielipiteitä. Se kysyy kaikki muut mielipiteet sen kavereilta. Tai niinku mitä randomeilta. Nimenomaan, joten fuck niin, Alha. Fuck Alha. Sä oot mehtävä kysyä randomeilta kysymyksiin siihen vastaukseen. Fuck Alha. Mitä? Alha kysyy kaikki sen mielipiteet, sen niinku totuilta tai randomeilta. Fuck Alha. Alha ei me pääministeri. Alhaalla pitää olla omaa mielipiteitä. Mitä sanottavaa sulla tähän? Mä en osaa ainakin vääntää rikollisuutta. Vähemmän kalaruokaa. Se on okay. Tunkii nykyään kalaa tortilla ja kaikki. Ai kalaa tortilla? Joo. Onks toi fresh? Ei vittu, se on fresh. Eiks niin? Joo, ruoat oikein. Oh my days. Antakaa opiskelijoille rahaa. Joo, perkele. Antakaa opiskelijoille tehdä niinku... Se on paljon parempi yhteiskunnan, että opiskelijat käyttää ne rahat. Koska ne menee yhteiskuntaan takaisin kuin se, että niin siellä on ne... Työttömät, jotka ei käytä niitä rahoja. Eiks niin? Sä olit sanomassa jotain hänestä. Joo, märisee vaan. Märisee vaan? Siis pelkästään märinää tulee. Onko? Johannes on semmonen niinku perusopiskelija, ei yhtään rahaa. Vähän pitäisi jotain tehdä, ei jaksa tehdä. Mä käyn töissä, mitä helvettiä. Opiskelijat, jos ne pystyy käymään töissä, niin pitäisi saada niin paljon rahaa, kun ne pystyy käymään töissä. Se ei pitäisi vaikuttaa niiden tukiin. Niin? Jos pystyt käymään töissä ja käydä koulussa, niin joo, ne mennä vaan. Mennä se vitun märiseminen. Meidän pitää uskalla tulla esille. Niin kauan kun me ollaan piilossa, me hävitään. Kirjaimellisesti sä häviit. Se päivä, kun mä oon elossa vielä, me tullaan muuttaa tätä gamea. Reilis mä koppaan molempiin. Se, että et on sisu ja tälleen. Uskotaan sanoa ja sitten se ennakko. Pystyy niinku ennakkoon itseä kaikkien tuolla. Miten se muuttaisi Suomessa? Sillä ei ole mitään väliä. Näet sä nää vaatteet, tää kaikki, se on propagandaa. Sillä ei ole mitään väliä. Vieläkin 2022. Pari kuukauden päästä. Kuukauden päästä. Laittakaa se vittu sisu päälle. Me kaikki voidaan näyttää täällä. Ja me ollaan kuka me ollaan ja se on siinä. Just näin, just näin. Se painetaan hommia toistemme eteen, niin me nähdään in the future. Mitä sä sanot, veli? Vähemmän hämähäkkejä. Alha on Suomen paras YouTube-kanava. Suomi ei pärjää YouTubella. No vittu pärjää! I put a price on a nigga head like a house lady. Mä poistan sen skämmämisen. Onks sulla skämmätty? On skämmätty. Voisit sanoa videolla kameralle, moi mun nimi on Ajat ja mut on skämmätty. Moi. Mun nimi on Ajak ja mut on skämmätty tori.fi. Se on olemassa. Hänet on skämmätty! Mitä? Muakin on skämmätty. Mistä? Mut tuli 300 euroa vitun puhelinlasku. Siii. Tuo on paha. Alright, kiitos tulit videolle. Musta tuntuu, että me vaan pyritään siihen, mutta tällä hetkellä niinku... Ei se vaan riitä, se jotakin tarvitsee. Ei riitä. Ei se jotakin. Hyvä äijä, tuu lähetään bro. Tuu lähetään. Lähetään vielä. Jake's awesome, my case never took a break, cause the nigga did the murder. Trigger finger never squeezed the burner. Ay. Ay. Yo, yeah, can it get head? Cause she told me that she been on the reds. If she don't suck, we don't talk like the feds. Getting the fuck, she ain't making my bread. Don't need the love, but just give me the skins. I know broad, see me shining the whip, I be riding. Put focus on me like a lens. I'm hunting money and talking monopoly. I pull the rack in the wall for my friend. Cool as fuck, wanna hop out of Benz. Sick as fuck, someone pass me the meds. I got some bitches and they got some bitches. I swear when they come around, they getting wet. In the streets, niggas know I got rep. On my hip, boy, I carry the tech. Every day, living life on the edge. Pack the white on the pan like some. Hey!